Siinä on hengityssuojain. Ja se liittyy nyt alkavaan projektiin aika vahvasti. Mä ajattelin tuossa joku aika sitten, että ihmiset harrastaa pensihyppyä ja laskuvarjohyppyä ja kaikkia muutakin hurjaa, niin että enpä jää heikommaksi. Ja aloitetaan nyt tämmönen mielenköyhä projekti. Kyseessä on ajoneuvo vuodelta 1965. Se on italialaisten suunnittelema ja ranskalaisten valmistama. Eli hyvät lähtökohdat. Ja itselleni tämä on ensimmäinen autoprojekti sillä lailla, että en ole muuta autojen kanssa värkännyt oikeastaan kuin omien käyttöautojen pakollisia remontteja tehnyt, välillä jotain pikkureikää paikannut niistä. Ja kaverille sitten hitsasi yhteen jenkkiautoon vähän peräkontin reunoja uusiksi, mutta siinä on meikäläisen autoharrasteet. Lyömpä nyt silmät kiinni ja muistellaan vähän vanhoja, että kyllähän se aikaisemmilla videoilla vilahteli yksi autoprojekti. Eli Sevy Fleetlinea haalattiin silloin talliin, mutta se oli liian iso. Ei mahtunut koria nostelee rungon päältä pois ja sitten oli runsaasti osapuutteita. Käytettiin sitä toisessakin hallipaikassa, mutta päätettiin sitten jättää se naftaliiniin vähäksi aikaa ja etitään siihen osia, niin jatketaan sitä joskus sitten tuonnempana. Mutta palataanpa nyt tähän päivään ja tähän projektiin. Moottoreita en ole ikinä aukonut. Nyt saadaan tehdä moottoriremonttia ja peltihommaa ja varmasti maalaustakin. Eli taustalla näkyy ranskalainen Kaunotar. Ensi vuonna tulee 60 vuotta ikää täyteen. Se on arviolta 30 vuotta ollut metässä pölkkyjen nokassa. Ei ole ajokuntoinen, ei ole käyntikuntoinen. Moottori on irrallaan. Saamani tiedon mukaan siinä on yhden sylinteriputken alapään tiivisterikki. Sitä moottoria on oltu laittamassa toiseen samanlaiseen autoon, mutta se on sitten jäänyt, kun on huomattu, että siellä menee nesteet ja öljyt sekaisin. Niin se on ollut lämpimässä varastossa se moottori odottamassa. Loput autosta on ollut sitten pihalla. Ja tämän auton aikaisempi omistaja, eli joka tällä on viimeksi ajanut, niin se on kuollut 10 vuotta sitten. Eli hänen jälkeläisiltään kävin hakemassa tämän. Tämä oli menossa romuttamolle, jos sitä ei kukaan huoli. En maksanut paljon tästä autosta, että tämä on hyvinkin edullinen. Ja pääseepähän autoharrastamisen makkuun. Ranskalaisia ei ole ollut hirveästi mitään hinkua itselle. Yhden Renault on omistanut ja silloin taisin sanoa, että en enää ikinä ranskalaista autoa itselleni osta, mutta tässä sitä nyt ollaan. Ostin kun halvalla sain. Ja käsitöitä tässä tulee ainakin riittämään. Jos auton raplausvideot kiinnostaa, niin tykkää videosta, tilaa kanava ja kommenttia ehdottomasti tuohon alle, että minkä tyyppistä videoa. Halutaanko semmoista pikkutarkkaa pipertämistä vai semmosia harvemmin julkaistavia rajulakeilla editoituja, jossa näkyy pääpiirteittäin tämä projekti. Siitä saa heittää mielipidettä tuonne, mielellään kuuntelen. Ja missään tapauksessa ei ole aikomus tehdä tästä autosta museokelpoista. Sama periaate kuin tuon tunturin kanssa. Eli siitä tehdään käyttövekotin. Kyllä on mukava sitten, jos ei joskus saa liikenteeseen ja kuntoon, niin käydä kesäiltana jäätelöllä. Semmoiseen valmistautukaa. Eli ei olla tekemässä sitten semmoista viimeisen päälle kiilloteltua ja täysin originellia autoa, vaan varmasti tullaan joitain osia tekemään itse ja muotoilemaan vähän uusiksi niin semmonen.
Mutta pitää polkaista homma käyntiin sille, että nyt laitetaan hengityssuojain päähän ja ruvetaan tuolta nämä kaikki kurjan näköiset tekstiilit vetelemään pihalle. Sitten varmaan päästään vähän putsailemaan tätä ulkopintaakin ja aletaan etsimään, että löytyykö sieltä kovaa peltiä ollenkaan. Ennen kuin aletaan siivua, niin pitää sanoa, että kiitoksia. 1400 tilaajaa on rikki. Ja lisää soppii. Siinä ei taida ylärajaa olla, että paljonko saa olla tilaajia, niin ei muuta kuin pistähän kanava seurantaan. Kellon kuva kun painaa, niin tulee sitten aina ilmoitus uusista videoista ja muista julkaisuista. Mutta kiitoksia. Tästä on hyvä jatkaa. Ei muuta kuin ruvetaan laittaa nasse päähän ja vetelemään törkyä pihalle. Tästä se alkaa. Katkojan kädet. Takapenki on heittänyt jo aikaisemmin pois. Siellä on joku rotanpesä. Mutta aika kurjan näköinen on sisältä. A few moments later. 3,5 tuntia intensiivistä purkutyötä. Naama on painunut nassen kuvaa ja meinaa olla lämmin, vaikka täällä on ollut talliovi koko ajan auki. Täällä hengityshöyryä ja täällä on pakkasta. Mutta ei ollut turhaa hommaa purkutyö, että täältä on penkit lähtenyt veksi ja kaikki pehemusteet. Toki pitää vielä rapata näitä juuttijämiä täältä, mitä on siellä täällä, mutta ne on niin lujassa, että ei lähde ihan ilman tuommoista kaapimista. Hattuhylly on pois, kattoverhoilu on pois, siellä oli ihanaa keltaista tai lasivillaa. Joo, oli se oikeasti lasivillaa. Kangas on ihan riekaletta. Se lähti niinku aivastamalla irti sieltä. Repesi ihan pieninä palasina. Peräkontti on tyhjennetty. Tuolla on vielä vähän pehmustetta. Ja löytyypä sieltä joku reikäkin, mitä pitää paikata. Tältä puolelta on kumpikin ovi pois. Tuolta toiselta puolelta on takaovi jo pois. Ja täältäkin hän löytyy pientä paikattavaa ja aika happaman näköinen on toki kuskinpenkin alunen lattia osalta. Mutta joo, eiköhän se siitä taas etene nytten, kun pääsi alkuun ja vielä ei ole epätoivo iskenyt, niin se on ihan hyvä merkki. Eiköhän tästä vielä jonkunnäköinen kulkinen saa. Joo, näitä on tässä miettinyt näitä takavaloja. Mä oikein tästä on ensinnäkin väri haalistunut, tämä pitäisi olla keltainen ja tämän väristä en edes tiedä tämän kehyksen, mutta varmaan tuun muokkaamaan ihan erinäköisiksi nuo. Vähän ajatellut, että jos tähän tekisi pikkusen uutta peltiä ja sitten semmoiset pyöriät takavalot tuohon, vähän muotoja enemmän. Saattaisi olla hienomman näköinen ja sopia tyyliin.
Vanteethan on 3-pulttiset. Ja tuossa reijässä on sitten ollut pölykapseli kiinni. Ovet lähti tosi netisti irti oviverholuolta alta vaan 3 pulttia per sarana. Ja sitten tuo aukeamisen rajoite irti, niin se lähti sylliin. Tosi netisti irtosi kyllä. Ei ole oikeastaan ollut mikään pultti vielä kovin lujaa sitten. Penkit lähti ihan nykäisemällä. Mutta tämä oli nyt tämmönen starttivideo tälle projektille, niin pitää lähteä nukkumaan, kello on jo aika paljon. Taitaa 11 tuossa koputella, niin tää mennään vähäksi aikaa pötkölleen ja ruveta miettimään, että mitä sitä seuraavaksi tälle tekisi. Varmaanhan se jatkuu tällä purku- ja siivoushommalla. Semmonen video. Painahan peukkua ja jos et ole tilannut, niin tilaa kanavan. Saadaan vähän seuraajia tällekin projektille ja sitä on mukavampi tehdä näitä videoita sitten, kun on kattojia. Eipä siinä. Se on moro.